Johan Ludvig Runeberg on Suomen kansallisrunoilija. Hän oli oman aikansa julkis, eräänlainen popkulttuurin hahmo, jonka ympärille alkoi syntyä kaikenlaisia perinteitä. Professori Yrjö Hirn on oikeastaan kirjoittanut semmoisen hiukan ironisenkin tutkielman Runeberg-kultista, miten jo hiukan liiallisuuksiinkin hänen palvontansa Suomessa alkoi mennä. Entisaikaan Runebergin päivä, 5. päivä helmikuuta, oli kouluissa vapaa päivä. Kouluissa myös luettiin hyvin paljon Runebergin runoja ulkoa. Ei kuitenkaan enää minun aikanani. Nykyisin varmaan tunnetuin Runebergin päivään liittyvä perinne on Runebergin torttu. Se on ilmentymää kahvilakulttuurista ja leivoskulttuurista, joka oli syntymässä Runebergin aikaan. Leivoksetkin on joskus täytynyt keksiä. Ne on varmaan keksitty joskus 1600-luvulla Ranskassa, Italiassa ynnä muissa rikkaissa maissa. Siellä alkoivat myös suurmiehet saada omia nimikkoleivoksiaan. Esimerkiksi kardinaali Mazarinin mukaan on nimitty Mazarini leivos. Suomi oli köyhä, ei meillä ollut mitään leivoksia. Täällä osa kansasta söi vielä pettuleipää, niin kuin Runebergin runoissa kerrotaan. Mutta 1800-luvulla Suomeenkin alkoi syntyä ensimmäisiä kahviloita ja tarvittiin omia leivoksia. Napoleon oli saanut oman leivoksensa, keisari Aleksanteri oli saanut oman leivoksensa ja sitten keksittiin myös, että Runeberg ansaitsee omansa. Tarinan mukaan tämän Runebergin tortun olisi ensimmäisenä leiponut Fredrikka Runeberg, runoilijan puoliso. No kyllä hän varmasti niitä leipoi, mutta totuus taitaa olla kyllä se, että ammattimaiset kondiittorit sen jo ennen häntä Porvoossa keksivät. Runeberg kuulemma oli aikamoinen herkkusuu. Hän näitä omia nimikkoleivoksiaan söi aika usein, snapsi lasillisen kerää. Kyllä näistä tämän leivoksen keksimisestä kernaasti Suomen kunnian Fredrikka Runebergille, runoilijan puolisolle, joka oli siis merkittävä kirjailija itsekin ja ensimmäisiä naiskirjailijoita Suomessa ja miksei koko ruotsinkielisellä kielialueella. Ekbergin kahvila tai konditoria Helsingissä, joka siellä toimii vieläkin, taisi olla ensimmäisiä, joka tätä Runebergin torttua oikein rupesi sitten mainostamaan. Tästä on Fredrikan reseptikirjassa säilynyt oma kätinen resepti, joka todistaa, että kyllä Fredrika niitä miehelleen varmasti useinkin valmisti. Jospa minä lukisin teille kuitenkin nyt modernin version tästä Runebergin tortun reseptistä. Mitäs aineksia siihen tarvitaan? 200 grammaa margariinia tai voita, 1 desilitra sokeria, 1 desilitra farinisokeria, 2 kananmunaa, 3 desilitraa vehnäjauhoja, 1 desilitra piparkakunmuruja tai korppujauhetta, 2 teelusikallista leivinjauhetta, 1 desilitra maitoa ja 1-2 tippaa karvasmanteliöljyä. Täytteeksi, tai oikeastaan siihen päälle koristeeksi, 0,5 desilitraa vadelmahilloa. Tomusokeria ja tietysti vähän vettä kostukkeeksi. Tai voihan siihen panna jotain alkoholipitoista kostuketta myöskin. Ja näin tämä resepti kuuluu, tai valmistusohje. Vatkaa pehmeä rasva ja sokerit vaahdoksi. Lisää kananmunat yksitellen vatkaten. Sekoita kuivat aineet keskenään ja lisää taikinaan yhdessä maidon kanssa. Jaa taikina paperisiin tai voideltuihin metallivuokiin. Paina sormella taikinaan syvennys ja pane nokare vadelmahilloa syvennykseen. Paista leivonnaisia 200 asteessa uunin keskiritilällä 15-20 minuuttia.
Pane jäähtyneiden leivosten keskelle vadelmahilloa, pursota tomusokerista ja vedestä valmistettu juokseva tahna hillon ympärille. Tämä pitäisi olla aika yksinkertainen resepti. Tätä kannattaa siis kotona kokeilla. Professori Bo Lönnqvist, joka on tutkinut suomalaisen ja eurooppalaisen kahvilakulttuurin historiaa ja leivoskulttuurin, kuitenkin toteaa tästä Runebergin tortusta, että onhan se aika vaatimaton leivos verrattuna sellaisiin leivoksiin, joita söi Marie Antoinette tai eurooppalainen aristokratia meitä rikkaammissa maissa. Runebergin torttu on aika vaatimaton. Eihän se sisällä esimerkiksi ole mitään. Se on myös aika kuiva leivos. Eikä meillä Suomessa sitten syntynyt tämmöistä suurempaa nimikkoleivoskulttuuria. Ruotsissahan syödään Gustav toisen Adolfin leivosta ja ynnä muuta. Mutta Ruotsi onkin monarkkia, siellä on ollut aristokratia. Suomessa meillä on vain Runeberg ja Runebergin torttu. Mutta tuosta Runebergin kodin rauhaisasta Biedermeier-miljööstä, jonka siellä kotimuseossa voi nähdä. Tämä Runebergin torttu hauskalla tavalla muistuttaa, kun me näitä torttuja joka vuosi helmikuun 5. päivän tienoilla pistelemme poskeemme.